tip-tap, tipe, tipe, tip-tap, tip, tip-tap. Ei, Kale, ei! Eihän nyt joulupukkia voi pyytää räppäämään. Jou, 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 joulupukki. Valkoparta, vanha oiva ukki. Eikö taakkaa paina pukin selkään? Käypä tänne, ei kukaan täällä pelkää. Hei te kaikki kiltit, kiltit lapset. Kirkas silmät, silkohapset. Mestari tonttu tässä teille räppää. Riimejä tiukkoja ilmoille mättää. Me täällä korvatunturilla jo kovasti odotamme, että pääsemme huipentamaan tilaisuutenne.